Pistä löytää näin hyvää musiikkia. Kasetilta. Joo. Kukas tuon esittää? Onko tuo se Huun biisi vai? Se on Reijo Syöpä. Reijo Syöpä ja Humppaveikot. Kahvia juo. Räärystämisestä tulikin mieleeni. Niin, yksi henkilö. Minkä takia pitää ryystää räkkää ihmisiä? Sen takia, ettei sitä mene yhtään hukkaan. No niin, vissiin Kallisarvoinen räkä. Nieluun saada talteen sen räkään nenästä ja poskionteloista. Minä muistan, että joskus oli Varjosanomissa semmonen uutinen, jonka minä olin itse kirjoittanut. Katota niin, siinä oli joku niinkö mikki niin. Tuossa vähän näin. Menikö sulla limukkaa lattialle? Se tulee kyllä maailman kaikkeuden nihkeys, jos. Oho. Niin, että näin. Onneksi ei ollut kaljaa. Eikö leikillään tässä vaan. Niin, että mukaan olisi semmonen joku ihminen, jonka niin räästä tehdään elokuvakäsikirjoituksia. Niin. Että se erittää sitä räkkää ja siitä tulee Hollywood-filmien elokuvakäsikirjoituksia. Niin olikin joku semmonen, että se tulee semmosena nauhana sen tuolta limakalolta. Sierainaukosta, joo. Niin. Ja sitä tulee sitten sitä Hollywood-elokuvaa. Ja sitten siinä oli semmonen, että niin, se on hyvä, mutta ikävä kyllä, niin sillä on keksitty jo semmonen iso laitos, joka tekee talousjätteistä televisiosarjoja. Joo. Niin se oli se vitsi. Se oli niin kyllä. Jos niillä on jotakin televisiosarjoja siellä limakalossa. Niin, ja ne niitä imee kurkkuja, jotenkin sillä sen sitten niinku aistii. Niin, se on joku niinkö. Sillä on pikkuinen äänipää kurkussa. Niin. Pikku kieli, se kitapurje on se niiden äänipää. Ja sitten kun se räkä valuu ohi, niin se. Niin se hissaa sinne. Ja se jotenkin sen aivokuorella sitten näkyy kuvia, että jännä filmi. Niin, tuommoinen pitää tehdä. Mutta mitä kannattaisiko sitä työpaikan kahvihuoneessa alkaa välttämättä tekemään? Ei, kato, kun se niinkö on semmonen, kun se tulee se inspiraatio, niinkö hissataan räkkää pään sisällä ees taas, niin, niin. Ei sillä voi mitään. Se on vähän niinkö joku semmonen kouluampumishomma, että yhtäkkiä vaan, että hitsi, että mienpä ammun silmittömästi. Päässä nipsahtaa ja. Niin, tai se vaan on niinkö sillainen näin, niinkö se rään hissaaminenkin. Kumpi on enempi ärsyttävää? Vaikea sanoa. Vaikea sanoa. Paha kysymys, mutta ehkä se rään hissaaminen on kuitenkin niinkö. Rään hissaaminen on toista. Se ärsyttävämpää. Joo. On sitä kaikkia ihmisiä. Se olisi kuitenkin niin helppo ottaa se räkääpaperi tai nenäliina tai joku. Tai edes hiaan. Eikö pyyhe? Pyyhe vaan semmonen. Keittiöpyyhe, mitä muutkin käyttää käsien kuivaamassa. Eikö siis semmonen iso semmonen, niin, jolla pyyhitään vartalo sen jälkeen, kun ollaan oletettavasti käyty saunassa, niin siihen vaan. Siihen vaan sitten. Eikä sitä koskaan pessä. Se on vähän hankala vaan, mutta töissä ehkä pitää taskussa mukana niin kylpypyyhe. Vaikka sen kuinka niinkö. Jos se laittaisi niinkö sievästi näin kädelle, vähän niinkö joku semmonen niinkö hotellin se henkilökuntahenkilö. Niin silloin olisi semmonen niinkö ihan niinkö räkärähmässä oleva niinkö kauhean iso semmonen rätti. Niin. Ja sitä viettä sain. Se olisi hieno. Käsivarresta roikkuu semmonen räkärätti. Niin, just. Vähän niinkö Epulla siinä joku Jaska Jokunen sarjakuvassa, niin silloin aina se rätti mukaan. Niin oli sitellä just semmonen, mutta ei panisi peukaloa suuhun. Kun niin vain sitä rähmäisi. Ehkä semmoisen voi sitten ottaa töihin mukaan ja sitten kun ne tulee ne niiskuttajapojat sinne, niin hyökkäisi niiden kimppuun ja väkisin niistä siltä nenä. No siinähän olisikin on idea. Punnertaisi maahan ne ja sitten semmonen räkäinen iso pyyhe naamalle. Jenkeistähän voi tilata teiserit. Niin voisi. Kato, teiserin laittaisi sitten teippäisi on jollakin jesarilla semmoiseksi, että siinä on niinku molemmissa päissä se aktiivinen osa, niin voisi niinku juosta niin, että ne niinku seisoo vierekkäin. Noin, sitten olisi maassa. Ja sitten niin hiuksista vettä taaksepäin ja sitten niin jotenkin sellainen. Varmaan on joku kohta aivossa tai niinkö päässä sellainen piste, vähän niinku akupiste. Että kun sitä painaa, niin tulee sellainen spontaani reaktio. Niin sitten vaan pyyhettä alle ja pyyhkäs se. Jesse teippaa toiselta suun kiinni, että sen on pakko hengittää nenän kautta. Niin. Jos sitten loppuisi elokuvakäsikirjoitukset siihen paikkaan. No, mutta eihän niitä itse näe niitä elokuvakäsikirjoituksia, kun se vain.
Ei, mutta jos niillä on sivubisnestä, ne myy niitä elokuvakäsikirjoituksia, ne kirjoittaa niitä yökauet ja niin. Se on parasta, kun se sitten kuulee, kun toinen vettää oikein se kunnon klimpin tuonne kurkkuperään ja sitten nielasseen. Yrität syödä siinä vieressä. Niin. Jos semmoisia ihmisiä oikeasti olisi, niin mistähän ne olisi kotoisin? Olisiko ne jostakin maatilalta? Se on taas se ihmisyyskoe, joka pitäisi läpäistä, että pääsisi tuossa yhteiskuntaan. Kyllä pomppaisi heti, että niin. Ei, kuulepa. Ja mikä oli vastikään Varjosanomissa uutinen siitä vitutuspoliisista, niin silloin olisi heti soittaa, että täällä joku ryystää räkkää ja kurlaa sillä työllä. Tuli semmoinen SWAT-joukkue sinne rynkyt ajoissa ja nenäliinat valmiina. Niin, tulisi vaan semmoinen kohtaus siinä, että niinkö ne tulee noin ja kaikki on paniikissa ja sitten kuvataan ihmisiä, kun ne on hiljaa ja katsoo ne suoraan. Ja sitten kun on niinkö attosekunti kulunut, niin eiköhän sieltä kuulu se Sitten poliisi sanoo sitä, että se oli siinä. Niin. Nyt loppu tuo hissaaminen. Nyt lähettää vankilla. Niin. Räkkää ei shoot on sight. Sitä paitsi meillä en muista juteltiinko tästä joskus heinäkuun podcasteissa, mutta ainakin ala-asteella opettajat ja vanhemmat opetti silloin olin, että jos ryystää räkkään, niin se on tuonne limakalvolla jummi ja sitten pitää punkteerata limakalvolla. Niitä ei ole peloteltu. Niin, ehkä niitä ei ole peloteltu. Joo. Onko niiden sukunimi Mars? On. Minusta se vaikuttaa niinkin syväläisten hommalta jo. Ne on vähän semmoisia syväläisen näköisiä poikia. Että toisella on kidukset ja toinen ei räpätä silmiä ollenkaan. Sitten kun sille puhuu, niin kuuluu hänen kurluttava ääni kurkusta. Se voi olla räkää. Ne on syväläisiä. Ne on syväläisiä. No sittenhän siinä tulee kaikki tämmöiset jutskat. Eihän sitä veenalla voi niistää, nokkaako meni se räkäpaperi heti kasvusmyljyksi. Niin siellähän ne kalatkin todennäköisesti vain imee räkkää. Niin, tai jos kysyä, soittaa muuten luontoilta. Tai jos se on joku ihan muu ääni siellä pääsisällä, jos ne vaikka ammuttais haulikolla 5 kertaa D6 vahinkoa suoraan niin torsoon. Ja sitten tehtäisiin sille päälle jonkunlainen läpileikkaus, niin katsottaisiin sitä. Täällähän nämä putket menee ihan eri lailla kuin ihmisellä, kun ne on syväläisiä. Aivan. Ihmetellä sitä. Se hissaa vähän, niin tulikin vaan tuosta noin, kun silloin se vasittu päärätin, että se pystyy niinkö valoisen aikaan liikkumaan maan pinnallakin myös. Niin, joku sellainen limakalvo, joka estää keuhkot ja kidukset niinkö vaihtaa, että voi hengittää veen päällä tai veen alla. Siitä oli sellainen slur splär niin, ääni, joka kuulostaa siltä niinkö ihmisräkkää nielu. Niin, ja nytkö ajatellaan, että siinä Mythbustersissa on se tuleena se, että myytti murrettu tai vahvistettu, niin tää olisi se, jossa tulisi se Varjosanomien virallinen selitys. Niin kuin, että slong, leimasin siihen, että ne on syväläisiä. Ja ei se ihmisyyspoliisi niin auttaa siinä mitään. Katsopa, jos se ihmisyyspoliisi tulisi siihen näin, ja ne on syväläisiä, niin se olisi ehkä enemmän niinkö eläinsuojelutoimen tai jonkun muu, varmaan tulisi joku tasa-arvovaltuutettu siihen piuaamaan, että, niin. että Suomessa on niin huono tuo syväläiskanta ollut, että nytkä niistä kuuluu niitä kummia ääniä, niin, pitää vaan ymmärtää, että niin, että se kuuluu asiaan, että sehän on ihan sama kuin oltaisiin otettu töihin joku mölisevä kehitysvammainen, joka onhan mölisissä sellaisella hullulla äänellä koko ajan. Möli. Mutta se osaisi pukata sitä moppia ympäri lattiaa ja tulisi siistiä jälkeä ehkä. Onneksi tuosta kommentista ei kukaan varmaan voi suuttua. Onneksi tätä lähetystä ei edes kukaan kuuntele. No se on se hyvä puoli, me voidaan puhua mitä tahansa. Niin, se olisi sellainen tasa-arvokysymys. Niin. Ja sitten jos ehdottaa, että pitäisi niille syväläisille tehdä joku oma taukotila, joku tuommoinen 200 litran tynnöri, johon ne voisi mulahtaa siksi aikaa, niin se ei tietenkään kävisi. Ei mitään erikoiskohteluita ei, niitä pitää saada samassa taukotuvassa istua ja lotista. Niin. Ja sitten jos ne menisikin siihen vesisaaviin, niin kun ne on niin paksuja, niin helvetti, että sitä vettä tulisi sieltä yli. Sitä holvas, no se pitäisi olla niin 1/4 vain täytetty sillä veellä se ämpäri. Ja sitten kun syvälläinen molahta sinne, siltä näkyisi vain niin silmät ja kaljoa päälläkin vähän siltä ämpäristä. Mulle tuli ihan oikea muistikuva jostakin kylpyläreissusta, kun oli vähän tuonne isompi kaveri
niin siellä on niitä sellaisia isoja paljuja, joissa on vettä. Niin sehän niinkö, niin se koko karkassi niinkö veivasi siihen. Ja siinä oli pikkupoikia katsomassa, niin varmasti noin 9000 kuutiolitraa vettä tuli ylös. Ja sitten kun se nousi siitä, niin siinä oli sellainen pikkuinen liru pohjalla. Se on se Arkimedes meille opettanut, että niin. Läski ruumis syrjäyttää vettä enemmän kuin hoikkainen pikkupoika. Niin. Siinä varmaan pojilla tuli itku sitten, kun ja tästä voisi lihava setä tyhjensi kylpyamme. Joku Ilta-Sanomat vettää jonkun semmoisen otsikon, että ihra aiheuttaa syrjäytymistä. Kun oikeasti olisi vaan puhuttu siinä, että vesi syrjäytyy. Että antakaa mun syrjäytyä rauhassa. Vähän samanlainen otsikko, kun silloin oli siitä toimittajien ulostusjutusta joku aika sitten puhetta. Niin. Ilta-Sanomat tai vastaava lehti ilmoitti, että tai oli otsikko, että ne toimittajatytöt joutuivat puhutteluun. Niin, ja sitten se itse uutinen oli semmoinen, että se toimittajien päämies, mikä se nimi nyt onkaan, päätoimittaja, sanoi, Asko Karhilo, että eivät ne tytöt joudu puhutteluun, vaan keskustellaan asiasta. Se otsikko oli kuitenkin siinä jutussa, että tytöt joutuivat puhutteluun. Niin. Vaikka nimenomaan ne ei joutunut. Niin. Mutta ei anneta hyvän todellisuuden pilata hienoa otsikkoa. Niin, mikä olisi niinku rajuin. Mikä olisi rajuin otsikko, josta tästä voisi Jumalan pilkkaa ja kehitysvammaisten fasistista vainoa Varjosanomien kuunnelmassa. Paitsi tietenkin ne ei mainita sitä Varjosanomat nimeä ollenkaan, koska se olisi niinku mainosta, niin siinä olisi vaan niinku naamakuvat, suttuiset naamankuvat laitettu, otettu jostakin puskasta ja sitten kauheata. Siitä voisi monet kiihtyä ja repiä pultit. Joku vuosi sitten oli Pamela Anderson oli silloin pinnalla ja siitä oli uutinen. Se oli vielä hengissäkin silloin vissiin. Onhan se vieläkin. Kuka se oli se paksu ämmä, joka oli kanssa? Nicole Smith. Joo, Anna Nicole Smith. Niin joo. Se heitti lusikan nurkkaan, mutta Pamela Andersonista oli semmoinen uutinen, että lääkäri sanoo, Pamela kuolee 2 vuoden kuluttua. Niin. Ja se uutinen oli oikeasti semmoinen, että jos se olisi jatkanut semmoista viinan käyttöhuumeiden impauselämää, mitä se harrasti joskus aikaisemmin, niin se olisi todennäköisesti kuollut 30-vuotiaana. Niin. Ei se ole nyt oikeasti ole ollut mihinkään kuolemassa. Se uutinen oli vaan. Saatiinpa lehti myytyä, kun reviteltiin vähän otsikolla ja sehän se on se pääasia. Sehän se on. Pitääkö me alkaa Varjosanomissa tekee samaa? Kyllähän me ollaan joskus yritettykin. Niin. Mies söi itsensä haukiputaalla. Niin. Se oli raflaava otsikko. Luultavasti 3 ihmistä katsoi sen ja ajatteli, että eihän tuo mikään. Että niin kuin se ei olekaan. Ei. Kaikki on jo sanottu. Mutta semmoista tässä ajattelin niin äyvöstää nyt näin yhtäkkiä, kun äyöstäkää vai? Äyöstäkäättemme. Niin. Tämä on, jos ette tiedä mitä tarkoittaa äyöstäminen, niin tämä meidän koko ohjelma on ollut tämmöistä äyöstämistä. Kiihkoista puhumista asioista, joilla ei ole loppujen lopuksi paljon minkäänlaista merkitystä. Niin, joku asia, joka itseä kismittää, niin siitä aletaan hulluna vaahtoamaan ja selitetään kovalla äänellä, niin se on äyöstämistä. Semmoista tai sitten jos on joku nuori henkilö, joka istuu omassa huoneessa ja pelaa tietokoneella, niin sillä voi tulla sitä äyöstää jotakin, että ne imuroimaan, leikkaamaan nurmikko. Ai niin, siinä on semmonenkin, joo. Se on kanssa äyöstämistä. Joo, siinä on vähän niinkö sävyero siinä ja toisessa äyöstämisessä. Ehkä se Varjosanomat yhteydessä se äyöstäminen on just siitä, että vähän niinkö keljuuntuneena ja vihassa niinkö pälistään ja äyvöstetään just jotakin asiaa, jolla niinkö levittää merkitystä mulle kuin itselle. Jälkeenpäin hävettää itsekin kuunnella, että onpa sitä puhunut pösilöitä. Joo, äyöstäkää vai? Niin, kato, kun oltiin tässä syvälläisteemassa, se oliko se eilenkö Facebookissa oli joku laittanut sen H.P. Lovecraft-lainen, jossa H.P. Lovecraft sanoi, että hän ei inhoa koiria mitenkään erityisesti, mutta kissa on semmoinen niinkö mystinen eläin ja Joo, se aika kaunosanallisesti siitä kertoo, että miten mysteerisiä ja niin edespäin kissat on. Joo, ja siinä oli kaunis sanaankäänne ja hieno ajatus
kokonaisuus ja näin. Ja sitten sitä oli varmasti noin 19 miljardia ihmistä jakanut. Joo. Ja siinä oli sitten semmoinen, jos sen olisi tulostanut, niin se olisi mennyt varmaan Uranukseen ja takaisin 15 000 kertaa se keskusteluketju. Kommenttiraita ja siinä jos ne aivan sieventää näin syväläisääni. No nyt tuli hetkinen. Keuhkon kappale. Sillä lailla. Niin jos sen tiivistäisi, niin se oli semmoista keskustelua, että koirat on parempia koska. Niin. Ja sitten vastattiin, että eikäkö kissat on parempia, shut the fuck up. Niin. Ja koirat on parempia ja kissat on parempia. Ja koska ootte kuullut, että kissa olisi jonkun pelastanut tulipalosta, koska niin. Äyvöstyshuuto perustelu. Ja ei liittynyt siihen asiaan. Se ei liittynyt siihen asiaan yhtään vähän, vaan ihmiset otti sillä lailla. Ja siinä oli jollakin hyvä kommentti, että ei teillä ei ole oikeastaan hajuakaan, että mistä tässä nyt on kysymys, että tämä on vähän tämmöinen monimutkaisempi juttu, että kysymys oli siitä, että koira on semmoinen elukka, joka on selkeä, niin. Että mä lisään tähän vaikka omia läpinoita tähän nyt näin, nyt kun mä äyvöstän, niin. Saa, kohan mikki niin siinä oli semmoinen pointsi, että koira on semmoinen, jonka ihminen mieltää tavallaan toiseksi ihmiseksi. Niin. Kato, kun ainahan sehän on se unelma, että itse on ja toimii täysin vastuuttomasti ja on päissään. Joo. Ja sitten se pitää olla niitä muita, jotka itse aina pelastaa sitten, niin. kun on itse vastuuton ja päissään ja toilaa menemään, eikä ajattele. Niin että se koira on tavallaan työkalu, joka silloin alkaa haukkua räksyttämään, kun on sammunut siihen omaan sänkyyn. Ja se tupakka, joka on jäänyt puoliksi suusta roikkumaan, sen pää on tipahtunut sängylle ja koko talo pallaa. Niin, koira räksyttää. Koira räksyttää, niin se on semmoinen tavallaan semmoinen työkalu. Ja sitten kun ihmisellä on semmoinen tuuli, että olenpa yksinäinen, niin sitten voi sanoa, että seri, ja seri sieltä tulee. Ja tai sentta. Törkkää sen pään siihen näin ja haisee. Ja sitten sitä näin paijataan ja sitten se seri on niin helvetin tyytyväinen, kun sitä paijataan. Niin sekin on vähän semmoinen joku hotellivessan kortsuautomaatti, että kun pannee kolikon, niin eiköhän sieltä kumiukko tipaa plop. Niin, eli se on sellainen hyvin simppeli putki-analogia homma, että kun näin, niin tapahtuu näin. Niin on. Ja totta kai... Se on varmaan se osa siinä sitä koiran laumakäyttäytymistä, minkä takia se on semmoinen hyveli. Se vaan on semmoinen. Niin, koira on semmoinen. Koira on semmoinen ja se pointti oli siitä, että esimerkiksi istun sohvalla, olen yksinäinen. Niin. Sanon, että Mikki. Mikki ei reagoi, ei se tule. Ei sitä kiinnosta, ei sitä voisi vähempää kiinnostaa, jos ei sillä satu olemaan nälkä. Tai se itse on siltä tavalla, että nyt häntä pitää silittää. Nyt minua pitää rapsuttaa. Silloinhan se tulee. Niin, sitten se tulee, joo. Elikkä se on lähempänä toista ihmistä kuin semmoista kortsuautomaattia, jos näin sanotaan. Ja sitten jos kissa lähtee pihalla juoksenteleen, niin se voi vaikka missä käydä ja mitä tehdä ja olla ja mennä ja tulla, ja sitten ei tiedä, että mitä se on tehnyt. Niin, ja tuleeko se takaisin. Niin. Se on vähän just se toinen ihminenkin, että se lähtee mukaan töihin ja sitten 6 soitetaan puhelimeen, kun on ruuat laitettu. Niin, ei vastausta. Ja sitten illalla tulee se, että tähän numeroon ei juuri nyt saada yhteyttä. Niin. Ja sitten se on 3 vuorokauden kuluttua. 3 vuorokauden kuluttua. Silloin kun sille itselle sopii ja sillä on rahat loppunut. Niin. Ja siellä missä se on vissiin pari yötä nukkunut,
niin sieltä on joku sanonut, että eiköhän tuon sinun kaverin olisi syytä lähteä helvettiin. Niin, eikä tulla ikinä takaisin. niin se eikä tulla ikinä takaisin. Ja sitten se ihminen tulee kotiin oikeastaan vain sen takia, että se saisi lisää rahaa. Että voisi vähän vielä pikkusen jatkaa, kun vähän niin kuin vauhti menossa tai hullu krapula tulossa ja haluaa sitä. Pakko päästä johonkin suojaan ja nukkumaan, eikä sitä kiinnosta semmoiset, että sille aletaan piipaamaan, että missä sinä olet ollut, mitä sinä olet tehnyt. Miksi et se puhelimeen edes vastaa? Niin, paljonko siellä oli rahaa? Se taas kaikki rahat. Eihän sitäkin, ei kissakaan, niin eihän se selittele mitään. Kissakin se vaan tulee takaisin vasta sitten, kun pitää mennä nukkumaan johonkin lämpimämpään paikkaan tai haluaa ruokaa. Niin. Jos ei siellä vierassa paikassa, jossa se käy, niin tarjota ruokaa. Ja sitäkin on jossakin ollut, että on sama kissa ollut 2 talossa lemmikkinä. Toisistaan tietämättä se on vain niin vaihtanut paikkaa, että mennään välillä tuonne nyt taas nukkumaan. Nyt vaihtuu maisema. Joo, vähän niin kuin ihminen. Ja kissa on sikäli, jos ajattelee, että niin sehän on valtavan siunattu eläin. Niin. Kissa on jossakin Lietsossa 3 päivää, niin sehän juoksee häntä pystyssä kotia. Niin. Sehän on hullun tyytyväinen, kun täältä saa taas lisää ruokaa ja tuohon takan päälle on kiva mennä nukkumaan näin ja nukkua oikein tyytyväisenä, kun videoiden pankolle. Ihminen on sen verran edistyneempi olento, että sillä on kaikkia järjettömiä semmosia syyllisyyden tunteita ja kaikkia. Ja semmoista pelkoa, että siellä nyt joku alkaa piipaamaan. Kissahan on sehän vaan tulee niin omistajana, että no sieltä se mikki tuli, että no niin, ja sitten rapsutetaan ja mikki saa ruokaa ja on tyytyväinen. Niin, mutta tuli vaan siitä mieleen, että tosta tulee aika pitkä äyvästys sitten. Anna vain äyvästää, kyllä meillä nauhaa riittää. Nauha pyörii. Että jos joku sellainen buddhalainen ajatus tämmöisestä sielunkulusta pitäisi vähäkään paikkansa, niin kumman sinä oikeasti valittisit? Haluaisitko olla kissa vai koira? Kyllä varmaan kissa mieluummin. Niin. Koirahan syö omia paskojakin. Niin. Kissat ei tee semmoista. Ei. Että siinä mutta ne voi olla hyvä koiran mielestä. No niin, ne voi tietenkin olla. Mutta näin ajatuksena tuntuu vähän sillä, että jos unohdettaisiin koko kissa ja koira sana, niin sanottaisiin vain siellä Pyhä Pietari tai joku Tsing Chao Plung sanoo siellä Nirvanan portilla, että no näissä papereissa nyt on vähän sitä ja tätä ja tuo vuodet 2003-2009 on aika värikästä tavaraa, että tässä nyt vähän mietitään, että jos me sitten kuitenkin ajateltaisiin niin, että pantaisiin sinut vielä yhdelle rundille tuonne maan päälle ja myös tässä 2 tämmöistä hostia, nämä on elukoita ja tässä tämä toinen hosti, saat itse valita, niin tämä on semmonen, joka pitää nukkua pakkasessa yöllä kylmässä koirankopissa, vihje, se syö omaa paskaa, se itse asiassa syö kaikkea mahdollista hotkasemalla, mitä näkyy. Sitten silloin vauvan paskaa vaipasta. Vauvan paskaa vaipasta aivan täysillä menee. Oksennusta lattialta. Ajattelukyky on semmoista, että jos on vilkkaasti liikennöity tie, niin se juoksee aivan vitun vimmassa yhdeltä kusilammikolta toiselle, eikä se tajua niitä autojen liikkumista. Niin. Ja että se ehkä olisi lyhyempikin keikka. Ja sitten siihen kuuluu se, että sinua koulutetta ja lyön sanomalehti paperirullalla päähän ensimmäiset 3 vuotta. Ja semmoisella hirttokettingillä, kun siihen topii. No totta kai jo, mutta sehän ei tietenkään haittaa, kun siihen hölkyät sitä kettinkiä vastaan niin, että on aina windpipe murskana. Että tässä olisi tämä plan A, okei. Okay. Ja sitten plan B olisi semmoinen eläin, joka sitä sinua vaan rapsutetaan ja pidetään hyvänä, sulle laitetaan ruokaa, sä voit lähteä ihan mihin tahansa Lietsuun ja sitten kun siellä tulee takaisin, niin ollaan vaan iloisia. Lisääntyä toisten lajikumppaneiden kanssa täysin vailla minkäänlaista mieltä tai tolkkua. Niin. Se kuuluu siihen asiaan. Se kuuluu siihen asiaan ja sulla on hyvät aseet, sä voit tappaa melkein minkä tahansa itseskokoisen tai vähän suuremman eläimen hyvin nopeasti ja tehokkaasti. Että ruokapuolikkaan ei haittaa ja
Ja monet sinua hirveän paljon isommat eläimetkin saattaa lähteä karkuun, kun hyppäät kynsillä selkään tai... Niin, tai silmän niinkö puhkaset päästä. Niin loppuu se niinkö näin, että otetaanko A vai B? Ja siinä kohtaa niin ehkä itsellä sormi, että no tuo B kuulostaisi kyllä aika hyvältä, että B voisi olla ehkä se. Kuitenkaan omaa oksennusta tai paskaa halua syödä. Niin, vaikka se olisi kuinka vatsaan toiminnan kannalta. Koska vaikka kuinka. Tietenkin niin uudelleen syntymässä niin on se aikuisen ihmisen mieli, se muistelee niitä puutarha-asteen opettajia siitä ihmiselämästä. Ja kun se siellä niin kissana menneen näin, niin se ajattelee, että miten nämä välimatkat tuntuu näin pitkiltä, että ennenhän sitä tuostakin vain pyörällä hurrautettiin. Niin, että nyt pitää kävellä. Että hei, tuolla on joku, jonka voisi raadella ja tappaa. Ehkä ne kissat on sen takia ollut noissa muinaismaailmoissa, kansoissa, Egyptissä ja muualla, niin tämmöisiä pyhiä elukoita. Ne on vähän tuommoisia, josta ei ota selvä. Niin, eli ne ajattelee, että suunnitelma B. Ajattelee tuommoisena hyötyeläimenä, kuinka se jahtaa hiiret ja rotat pois joistakin viljasiiloista ja muista, niin sehän on aika hyödyllinenkin elukka. Kissa. On, ja siis ajattelee semmoista, on haukkumasanoja. Niin kuin, että hän on oikea koiran kuonolainen. Niin, kissan kuonolainen, niin eihän siinä ole semmoista terää ollenkaan. Tai jos ajatellaan, että olisi kaksi naista ja toisesta sanosta se on koira ja toisesta sanosta se on kissa, niin kumpi olisi parempi? Kumpaa kävisit jystäämään? Menisit jystään koiraa vai kissa? Niin. Ja sitten semmonenkin, kun Suomessa on se sana se hunsvotti, niin sehän tulee saksan kielen alkuilmaisusta, joka tarkoittaa koiran vittua. Niin siis niinkö tämmöisenä sanayhdistelmänä se on ehkä loukkaava ja semmonen vastenmielinen mielikuva tulee päähän. Niin, ei ehkä kannata. Se on yksi hunsvotti. Niin. Suomen kielessä on aika mieto ilmaisu. Se on niinkö salonkikelpoiseksi muuttunut. Ilmeisesti muinais-Egyptissä oli kissan tappaminen kiellettyä myös vahingossa. Jos vahingossa ajat kärrellä kissan päältä, niin saattaa tulla ukko ja lyöpii sulta pään poikki sapelilla. Niin, joo. Vai mikä kopeessa miettii? No niillä oli vaikka mitä tekosyitä. Mutta kissa sellainen mystisenä eläimenä, niin ei minusta kissassa hirveän paljon mystisyyttä ole. Silloin joskus nälkä, joskus se on hyvällä tuulella, joskus se on pahalla tuulella. Ja yleensä pahalla. Niin yleensä, tai ainakin studiokissa Mikki on monesti aika murhaavalla tuulella. Että Mikille jos tulisi pentyä, niin siinä olisi Subnikkurat 1 ja Subnikkurat 2. Subnikkurat 2. Jos se saapi 1000 lasta, niin sittenhän se on metsien musta vuohi. Niin kissa. Niin. Se ei kyllä ole, sinä olet viettänyt liikaa aikaa niiden syväläiskavereiden kanssa. No ne mulle selitti sen niiskutuksia rärrystämisen välissä, niin tuommoisia juttuja, että... Kuuluuko niiden kitalaista naksuttavia ääniä? Kuuluu, joo. Joo, kyllä ne on syväläisiä, ei se. Kyllä ne on aivan selvästi. Pitää ymmärtää kanssa syväläisiä. Pankaa linkkiä siihen kommenttikohtaan, että jos olette muualta kuin Torniosta, niin että missä teidän kaupungin, kylän tai sen muun Kypsälän baarissa ne syväläiset juo, niin olisi mielenkiintoista kartoittaa, jos missä on Suomen kaikki syväläisbaarit. Niin. Mikä se on Torniossa? No se oli Tullin pub, nyt se on vanha mestari. Selvä juttu. Siellä on kaikki syväläiset.